Finally, I get my revenge against Matthias. Let's try to beat him on track. I'm hoping to beat you as well, but we'll see if I'm able to. It will be exciting. Today's lineup is quite tough. There are top Finnish sprinters, 2 fast Indian, O'Shane Bailey from Jamaica, and of course Mathias Hubert Johansen from Norway. Finally, I get my revenge against Matthias. Last year I lost our race, but now it's new opportunity to beat him. Maybe we should start trash talk with Matthias. I will beat you on Wednesday. And send. And let's wait for his reply. He just replied, he, nothing else. Okay, the trash talk wasn't my thing. Let's try to beat him on track. Right now I'm heading to the stadium. I'm quite early, but it's nice to be early. I don't know yet if we are in the same heat with Matthias, but hopefully. By the way, I have a better season best than Matthias, but I think he will improve his season best today. Weather is quite nice and it seems to be slightly headwind today, but let's try to make good on race. And if my time is 10:07, I would be happy. But now it's 3 hours to start. We are in Jyväskylä with Matthias and we are right now in warm-up area. What do you think about this warm-up area? It's well, you're right in the nature at least, so yeah. It's you're right in the middle of the woods, but luckily we have those mondo tracks. Yeah. The funny thing about Finland is pretty much everywhere you go there's a mondo track, so yeah. We have 0 of them in Norway, but really? In Jyväskylä you have even in the woods. Yeah. So okay. Did you heard that we are going to change that run direction? Okay. We're going to run to the tailwind, so that's yeah. So we're on the opposite side. Yeah. Yeah. Cool. And you said he to me, to my trash talk. What was that? Well, that was I thought it was when you told me you were going to beat me. Yeah. Well, I think I have better season best than you. Yeah. Well, my season best isn't that good, so yeah, you do have quite a big chance actually. Yeah. So we'll see. I'm hoping to beat you as well, but we'll see if I'm able to. It will be exciting. We are both in heat 1 and you are lane 8 and I'm lane 7. All right. So. Okay, so it will be a duel between us. Yes. Good luck. Good luck. Thanks. Jamaikalainen O'Shane Bailey tässä juoksussa mukana. Ja tässä kaikki juoksijat ulkoradalta. Norjan Mathias Hubert Johansen
2.89 tällä kaudella, ennätys puoli sekuntia parempi. Joonas Jyrkkä, Oulun Pyrintö. Löytyy hänen viereltään. Anines Kujur, intialainen parikymppinen juoksija, 10.50 ennätys tällä kaudella. Matias Ahtinen, Polvijärven urheilijoiden hyvästä etenkin viestijoukkueesta. Ja täältä löytyy pikavesti maailmanmestari 11 vuoden takaa, Bailey. Tällä kaudella jo lukuisia juoksuja kotimaassa. 10.22, 10.40 sektoriin kaikki menneet. Aleksi Lehto, Seinäjoen seudun urheilijoista ja vielä Aksel Nisula. 16-vuotias menijä tässä lähimpänä kameraa. Sveitsiläinen on samaan aikaan päätynyt 10.28, ehkä sopiva tavoite tälle illalle laittaa nuo ennätyslukemat uusiksi. Aika tyyni tilanne tällä hetkellä, kun juoksijat ensimmäiseen erään keskittyvät jalat telineisiin. 3 parasta vappukilpailuun ja 2 erästä vielä 2 autojen perusteella. 34-vuotias jamaikalainen kokenut kaikenlaisia juoksutilanteita. Hermostumatta viimeisenä lopettaa heilumisen. Ja liikkeelle päästään ja hyvin tulee Nisula tässä sisäradalla. Aika tasaisesti mennään. 3 parasta siis jatkoa tässä 100 metrin alkuerässä. Sitten Suosi kiirrottautuu muista ja heittäytyy linjan, että oikeastaan aika lailla samankaltainen on tuo tulos, mitä tällä kaudella aikaisemminkin. Ottaa loppukilpailupaikan Nisula. 10.62 juoksee oivan ajan oman ennätyksensä. Ja sitten Kujur intialainen 10.62 niin ikään, mutta toi Nisula-veto oli erinomainen tässä juoksussa. Parantaa kymmenyksellä yli ennätystään. Menee loppukilpailuun Juhansen, Ahtinen, Jyrkkä. Muut juoksussa ja vielä Lehto täydentää nippoa. Tällä juoksulla juoksee itsensä nuorten arvokisoihin, alle 17-vuotiaiden kisoihin, jotka tuolla Slovakiassa käydään. Hyvä kiihdytys, pitää katseen siellä pitkään alhaalla ja ei siinä ihmettele, että oletko sinä siinä vieressä maailmanmestari. Minä olen maalaksi IFN nopea mies. Ja siinä oli ankkurina siinä pikaviestissä alkuerissä. Sitten 8 Niko Kangasoja Oulun Pyrinnöstä, sieviläislähtöinen juoksija. On siinä ja hyvällä mielellä tähän loppukilpailuun lähdössä. Vieressä Eino Vuori, kausi avattu alkuerissä 10.65, 21-vuotias menijä, tuo lähemmäs tuota ennätystä. Äsken kuulimme Aksel Nisulan kommentteja alkuerän juoksusta. 10.62 pystyi parantamaan 17 ennätystään pikkelä lähtö ensimmäisessä juoksussa. Usain Bailey, jamaikalainen, kokenut 34-vuotias menijä. 10.41 pystyy juoksemaan alkuerissä. Ykkössuosikki tähän juoksuun. Riku Illukka on aurinkoisella mielellä tähän loppukilpailuun lähdössä. Edellinen juoksu jo 10.44. Pystynyt parantamaan jo Jyväskylässä kauden parasta. Ja sitten intialaisia, niitä riittää. Amlan Borgohain radalta 3, 26-vuotias menijä. Universiaden 3 200 metrillä. Animes Kujur, parikymppinen intialainen, 10.50 viikko sitten. Pyrkii ainakin tuon maamiehensä kukistamaan. Ja norjalainen Matias Ove Johansen EM-kisoissa 200 metrillä pari vuotta sitten. Nyt täällä 100:lla 10.70 juoksi jo ennätys 30 paremmin. Keskittynyt on tuolla keskellä Illukka laittaa salamien juoksia. Bailey heistä päin katsottuna täältä vasemmalla puolella. Rikolahinen oikealla puolella. Hakee asentoa vielä pitkään. Viimeisenä vastapuolella paikalle jää. 100 metriä nopeasti matkaa Lillukka, jää hieman tuosta rintamasta lähdössä, mutta nyt tulee jamaikalaisen rinnalle tasaisesti keskeltä. Kyllä, Bailey siirtyy ykköseksi. Lillukka ja intialainen nousee vielä suomalaisen ohi ja juoksu voittoaika on 10.32 ja ykkössuosikki on Shane Bailey. Nappaa ykköspaikan, pystyy vajalla kymmenyksellä parantamaan aikaansa verrattuna alkuerän juoksuun. 10.77 ja tässä vielä 100-sen finaali uudestaan. Todella nopeasti irtoaa jamaikalainen telineistä, mutta kyllä sinne ehjään kiihdytykseen pääsee Riku Illukka siitä tulemaan ja pääsee hyvin imuun. Aivan perille asti ei juoksu kanna, mutta oikein raikas veto toisen kerran tuo 10.44 ja kyllä täytyy tuo nuori Aksel Nisula nostaa vahvasti esiin toistamiseen. Kova suoritus, vasta 16-vuotias juoksija.
joka sitten tuonne Slovakian maalle lähtee. Jamaikan voitto pienessä myötätuulessa. Couture 2 ja Illukka juoksun 3. I'm so disappointed right now. 10.91 was way off what I was looking for. My maximum speed doesn't work at all and we need to change my workout a little bit. A week ago I ran that 10.59 in good tailwind and it might take a while to recover from that. However, I lost that duel against Matthias. He qualified to the final and I didn't, so that was quite clear. Today is Wednesday and my next race will be on Sunday, so that comes quite quickly and that's a good thing. But thanks for watching. I hope you liked the video and we see in the next video. Bye.